Ei ole Maatakunnassa. Savonlinna. On. Juteja Jack. Jalvan takaisin monta. Se oli hirveän. Ihan kuva, että se oli se. Joo. Näyttää, että se on jäi nuorena autoon. Niin jäi. Paljon paremmin. Mustoinen. Elä ettei ota päin. Rotettit ihan. Mä oon miettinyt, että nyt mä katson tämän reikityksellä päin. Joo. Tää oli sillä jos astettu en oo vielä varma. En mä yritä kaapata. Et minä perkkäsin vettämään takkujen takkiin. Siinä ei voi sanoa, että koirassa on takkuvasteella. Voi sanoa, että takkussa on kuvilla. Meillä on vedessä koko ajan. Eikä meni tänään näyttelyyn. Laatikkoon. No niin, Jos kertaa tänne näin. Ei. Kuuntele aika hyvin. Se käynyt kutsukuussa. Ei oo ikinä. Meidän kannattaa kyllä mennä se, jos se on Savonlinnassa tai asuttamassa, niin me lähdetään. Tai aika lähellä. Mikä nyt on lähellä? Tulluko vähän asutaan, niin 40 kilsaa. Ei. Oliko se ammuttanut leirille? Ei. Ei, okei. Elokuun leirille pääsee kutsukuuhun, sinne on vielä tiloja. Milloin se elokuun leiri? Meillekin tuli juuri yksi perustus partispaimennusleirille, että Niin joo. jos niin kuin haluaa, niin tänne päin voi ilmoittautua. Rocket ilmoittaa. Ai Kyllä vähän niinku miettii, että mä oon kuuluttanut, mutta en sun suuntaan. Niin, milloin se on siellä maahankomassa? Milloin se syyskuun leiri elokuussa? Puolivälissä aika lähellä. Aha, okei.